Mulla on ollut todella monta hyvää opettajaa ja sitten, että noin niin, mulla jäi nyt erityisesti mieleen monet mun voimistelumaikat. Mulla on ollut semmoiset hienot kuin Anssi Rauramo, Veikko Niemikorpi ja Jyrki Heliskoski. Mä haluaisin tässä nyt kiittää Jyrki Heliskoskea, joka oli kanssa hyvin särmikäs, voikkamaikka ja ymmärsi mua semmoista villiä poikaa, että noin niin, että mä tykkäsin aina koripallosta ja hän ei pannut mua mihinkään kääpiökävelyihin tai tamburinitaarissa pyörimään, vaan lähetti mut aina heittelemään palloa, ja koska mä olin nuorena hongassa pelaamassa ja näki kanssa, että mulla on intohimoa tuohon koripalloon. Ja hän kannusti mua tosiaan siihen lajiin ja meillä kotona isäni, joka oli kanssa entinen opettaja, tai sillä tämä tietysti ikuisestihan siinä on opettaja, mutta hän sitten siirtyi kanssa viihteen alalle, Juha Vainio, ja tanoani, meillä kotona niin ei ollut oikeastaan, kun mä vein todistuksen kotiin, niin Juha katsoi, että näin kaikki numerot on päin helvettiin, mutta mitä? Urheilu on 10, hyvä poika! Eli se oli meillä aina, että oikeastaan muilla numeroilla on niin hirveästi väliä, että kunhan urheilu on hyvä, ja sillä tavalla sillä on yleensä nyt aina tässä jotenkin pärjättykin, ja että näillä ohjeilla on menty, että vähän vieläkin urheillaan, pelataan koripalloa, meillä on joukkue, Rukin Hyönäparatyös niminen joukkue, jossa on Juhani Merimaan valmentajana. Siellä on nuoria villejä poikia, jotka on nykyään vanhoja, mutta pysyy aina nuorena sen, kun juostaa pallon perässä.